Ja siinä Alexei ja Tiia samban pyörteissä tämä brasilialainen karnevaalitanssi, iloinen, rytmikäs, hienosti tanssittuna samban täysin perus eli basic vuoroja, voltat, potafokot, samba whisks. Kiinnittäkää huomiota vartalon käyttöön, tähän jatkuvaan bounce actioniin eli joustoon. Ja tässä variaatiot, hieman vaativampaa koreografiaa. Parityöskentely sambassa jälleen kerran erittäin tärkeä. Hienoa ja linjakasta vartalon ja jalkojen käyttöä ja sulavaa parityöskentelyä.